hereillä? Ouch. Pepper! Niin asiaa, mitä asiaa sinun? Siis mitä asiaa sinulla oli minulle? Ai niin joo, minulla oli asia sinulle. Mitä sinä nyt höpötät? Pilasit koko iltani, tai... Niin, iltani. Emmekö me menekään sinne Hollywoodiin? Nyt on ilta, en minä voi mennä illalla. Nyt on aamu. Ai onko? On. Hää? Kyllähän se aamu joskuskin koittaa. Aamu koittaa silloin, kun sinä hyppäät ikkunasta niin ulos ja hyppäät sänkyyni. No, juuri silloin aamu koittaa. Sinä olet minun herätyskelloni. Sopiva hetki mennä Minä kyllä kostan tämän vielä, että hyppään sinun sänkyysi. Mutta en osaa herätä ennen sinua. Niin, menemmekö sinne Hollywoodiin? Menemme. Minä olen liian lyhyt makkara. Sattuiko? En mä tiedä. Kunhan häivytään, mä en kestä. Tyhmä Whitney ja Britney pilaa aina meidän jutut. Just niin. Kunhan voi Whitney ja Britney mukaan. Eikö ne niinku halua meitä mukaan Hollywoodiin? Me kärsittiin rangaistus ja me ansaitaan siitä palkinto. Vai mitä? No just niin, me ansaitaan palkinto, kun me kärsittiin rangaistus. Niiden pitäisi kärsiä siitä, että me pilataan niiden Hollywood-reissu. Mennään, niiden autoon ootaan. Mennään niiden autoon piiloon. Hyvä idis. Mä en oikeesti tykkää elämästäni. No, aina ei voi elämästä tykätäkään. Iloitsen vasta sitten, kun saan kunnon kauneusunet. No sittenhän sinä voitkin iloita. Saanko Hollywoodissa nukkua? Saat. Ihan rauhassa. Ei kai mitään puutu. Ei, ainakaan minun mielestäni. Selvä. Sitten vain autoon. Autoon. Joo, tajusin. En ole nössövauva. Tiedät sen mun autoon. Siinä. Mutta voimme kuitenkin matkustaa Hollywoodiin. Siinä pitää mennä lentokoneelle. Terve tytöt! Moido! Mitä te täällä teette? Ette te voi tulla mukaan Hollywoodiin. Me kärsittiin rangaistus ja me ansaitaan sitä niinku palkinto. Se oli vaan voittajille se tyhmä Hollywood-matka. Ei haittaa. Ja missä teidän liput on ensinnäkin? Me otetaan teidän liput meidän lipuiksi. Jos niinku tajusit. No niinku tajusit jossakin. Jos niinku mennään. Joo, mennään. Mä en voi kestää noita kahta. En voi mäkään. Häivytään vaan täältä. Saadaanko ne teidän liput, tästä menette Hollywoodiin? Siis jos te jäätte niinku tänne. No ette varmana saa. Te saisitte mieluummin hävetä ja kadota. No niin. Me ei kadota yhtään minnekään, vaan me nautitaan. Oi, tuutteko te nyt koskaan? No, toivottavasti Hollywoodissa ei ilmesty enempää kissoja. No toivottavasti. Hei, teidän ahterit haisee. Ihan sama! Meitä ei nyt ahterit kiinnosta. Ei haasterit ketään kiinnosta.
sairasta. No varmasti on. Kissojen kanssa. Häivytään sitä autosta! Itse asiassa oli kyllä lentokone. Aika pieni lentokone. No tosi pieni lentokone. Ketettis niinku meille kaiken kannettavan. Mä menen laittaa meidän mökkylään valot. Valot. Nyt tää on niinku meidän kahden kämppä. Niinpä. Otetaan näiden tavarta vietetään aikaa siellä. Hei, ne oli meidän liput. Me maksettiin teille matkaa. Nyt te saatte nauttia siitä, että tää on edes meidän mökki joskus. No niin. Saisitte... Ei saatte nukkua ulkona. Mitä? No, ei käy. Että te nukutte ulkona. Se ei voi käydä missään nimessä. Isothan tykkäs vaeltaa ulkona. Miksi te? Me ei ollakaan sellaista rotuaaria. No ei niin, ja me ei olla mitään ulkokissoja. No olkaa sitten roskakissoja. Niin. Ja se on voi, jos joudutte nukkumaan sitten pihalla. Miksi me edes pitää niinku nukkua? Miksi me niinku pitää nukkua ulkona? Me maksettiin tää matka. Niin. Ja ostettiin liput. Ja te vielä ahneuden takia haluatte koko Hollywood-matkan itsellenne. Pidä sä kuonoskieläkä urvi mun siskolle. Mä vihaan teitä! Minne mun sisko niinku hävis? No mistä me voidaan tietää? Hei. Miksi teillä on joku ongelma joka kerta? No miksi? Oletteko te ongelmallisia kissoja? Onko täällä joku hätänä? Niin, onko jokin hätänä? Tule nyt, sisko. Mitä? OMG! Toi on niin komea. OMG, mä haluan Anteeksi, sanoitteko jotain? Emme niinku yhtään mitään. Mä en niinku puhunut sulle. Rami. Rami. Niin, pepsikulta. Pepsikulta? Niin, pepsikulta. No, mä oon Pepsi. Ja toi on mun kaveri. Niin, toi on mun kaveri Pippuri. Terve. Terve. Mä oon Rami. No, mä oon niinku Witch ja toi on niinku Britney. Hei,